Ruotsiopettaja on vertaistuki, joka auttaa ja neuvoo kollegaa haastavissa tilanteissa. Hän on halukas positiivisella asenteellaan jakamaan tietoa työkavereille. Hän kohtaa heidät arjen paineissa ja on käytettävissä. Ruotsiopettaja on oman työyhteisönsä tuki ja turva, jonka tehtävänä on vahvistaa osaamista ja ohjata henkilöstöä toimimaan säädösten ja oman oppilaitoksen linjausten mukaisesti. Ruotsiopettajamalli antaa mahdollisuuden opettajille erikoistua ja kehittää sitä omaa asiantuntijuuttaan omalla vahvuusalueellaan, mutta sen lisäksi oppilaitoksen muiden ruotsiopettajien kanssa tehtävä yhteistyö kehittää sitä oppilaitoksen yhtenäistä toimintakulttuuria, toimintamalleja ja varmistaa sitä oppilaitoksen toiminnan laatua. Ruotsiopettajille jaetaan vastuuta, mitä ehkä perinteisesti on kantanut esimiehet. Toisaalta esimiehet saavat ruotsiopettajista työpareja tärkeässä arjen työssä, arjen johtamisessa. Ja pedagogiikan johtaminen nousee oppilaitoksessa keskiöön. Ruotsiopettaja ohjaa ja tukee opettajakollegoita ja myös minua esimiehenä erilaisissa mieltä askarruttavissa kysymyksissä. Tai kun haluaa vaikka tarkistaa jonkun asian. Aina ei välttämättä vastausta heti löydy, mutta yhteistyössä lähdetään sitten ratkomaan esimerkiksi arviointiin liittyviä kysymyksiä. Niin, se on tärkeää, että ruotsiopettajat tekevät tiimityötä ja osallistuvat aktiivisesti myös pedagogiseen kehittämistyöhön. Ja kuljettavat viestiä molempiin suuntiin, esimieheltä opettajille ja opettajilta esimiehille. Täytyy siis pysyä ajan tasalla ja pitää omaakin osaamista yllä. Esimiehen tuki tälle ruotsiopettajan työlle on kyllä ensiarvoisen tärkeää. Ruotsiopettaja toimii matalan kynnyksen periaatteella. Ammatillinen opettaja voi ottaa häneen yhteyttä, jos hänellä itsellään ei ole riittävästi tietoa ratkaista vaikkapa henkilökohtaistamisessa esiin nousseita kysymyksiä. Ruotsiopettaja voi olla myös aloitteentekijä havaitessaan, miten asioita voisi tehdä vielä sujuvammin. Luotsauksessa käytetään henkilökohtaisen neuvonnan ja ohjauksen lisäksi virtuaalisia ja sähköisiä kanavia osallistaen ja yhteisöllisiä toimintatapoja hyödyntäen. Luotsiopettajien välinen toiminta on parhaimmillaan tiimityötä. He ovat valmiita jakamaan asiantuntemuksensa yli ammattialarajojen koko henkilöstölle. Luotsauksen myötä jokaisella on mahdollisuus kehittyä aktiiviseksi toimijaksi omassa työyhteisössään.